Onko nyt sulla mielessä jotakin tilannetta viime päiviltä? No tänne tullessa mä mietin semmoista, tuossa lounaalla oltiin siinä oli niinku pari niitä työkaveria, mutta sitten oli muitakin siinä pöydässä, niinku mitä mä en ollut aikaisemmin tuntunut. Siis se oli niinku tosi nolo semmonen, mä varmaan niinku punastuin siinä ja jotain, että mä rupesin kertomaan jostain ihme, että mä katson semmoista tosi TV-ohjelmaa ja jotain, sitten kaikki vähän, mä niinku vaihoin sitä puheenaihetta, mä en oikein ymmärtänyt ehkä sitä, että ne keskustelikin jostain työasiasta tavallaan ja. Niin kuin ne katseet oli jotenkin silleen, että... Joo. Minkälainen tunne sulle tuli? No niin kuin semmoinen... No niin kuin se oli jotenkin nolo tilanne, että... Joo. Semmoinen häpeä tai... Aivan. Tai jotenkin silloin semmoinen. Joo. Se tuli jotenkin semmoinen tavallaan niin kuin se haavoittuvuus, että vähän niin kuin semmoinen... Niin kuin nolattu lapsi ja sitten toisaalta niin kuin jotenkin semmoinen niin kuin, onko se vähän semmoinen joku rankaiseva, vaativa suhtautuminen itseen, että tämä on jotenkin mokannut tai... Niin. Joo, siis selkeästi semmoinen, niin kuin, että on mokannut. Joo. Että... Joo, tehnyt jotain väärin.